Seuraava kappale on taas. Ketä nää on? Ketä? Joo, kyllä mäkin Miina ja Manun tunnen. He ovat viralliset joulun avaajat. Mites me avataan tää joulu? Minä, Miina ja Manu tässä julistamme virallisesti joulun avatuksi. Hyvää joulua kaikille! Jee! Taputetaan sille! Se on sitten kuulkaas joulu avattu. Miina ja Manu ovat vielä halattavina, mutta tuolla pallon